Ai että. Ai ettien että. No, huomenta Joona. Huomenta. Näetkö minkä kokonaan joulupussi? No taitaa muuten olla tämän tuotantokauden pullein pussukka tähän mennessä. On. Jos ei pullein, niin ainakin yksi pulleimmista. Mitä me vitkastellaan? Nyt kerta kun saan luvan, niin nyt otetaan. Kyllä. Mitä löytyy? Mä jo mietin, että onko täällä jotain elävää. Mut. Tämmönen pieni marrakatti, apina. No näköjään. Minkäslaista siltaa saatais tänä aamuna rakennettua tästä? No meillähän on, jos otetaan ihan rehellisesti, niin vähän tällä ESG-teema. Että jos niin kuin ESG, mitkä tulee sanoista, environmental, social ja good governance. Kyllä. Elikkä tämmöistä vastuullisuutta, kestävää kehitystä. Vastuullisuusteemaa tosiaan on tänään, pidetään luonnosta ja eläimistä huolta. Tätäkin oli toivottu meiltä siellä Twitteriin ja netin syövereissä ja niin päin. Tietysti vastataan huutoon. iSharesin Emerging Markets SRI ETF on meillä tänä aamuna käsittelyn kohteena. Emerging Market ihan tarkoittaa näitä kehittyviä osakemarkkinoita ja tämä kirjainlyhenne SRI puolestaan sitten tulee Social Responsible Investing, mikä on käytännössä ihan samaa teemaa kuin tämä mainitsemasi, niin ESG. Kyllä. Vastuullista sijoittamista oikeastaan monesti lähdetään niin kuin sitä kautta tekemään, että ensin suljetaan tietyt toimialat pois, mitä nähdään aseteollisuutta, alkoholia, tupakkaa, tämän pahat toimialat pois. Ja sitten lähdetään hakemaan sitä kautta sitä vastuullisuutta, että tyypillisesti joku reittausfirma antaa yhtiöille ESG-pisteet sen perusteella, miten hyvin ne sitten tietyt kriteerit vastuullisuusnäkökulmassa täyttää. Ja sen jälkeen sitten riippuen siitä, että miten voimakasta filtteriä, jos näin haluaa asian sanoa, niin käytetään, niin sitten valitaan sieltä niitä parhaita ESG-pisteiden saajia tähän kyseiseen tuotteeseen. Kyllä, eli kuinka vahvan seulan läpi sitten menee. Niin, onko kyllä. Isompi joukko näitä yhtiöitä, jotka täyttää vaaditut kriteerit vai sitten pienempi? Kyllä, ja tässä MSCI:n SRI ETF:ssä on käytetty sitten ainakin MSCI-jaottelussa kaikista kovinta seulaa, eli joka sektorilta ainoastaan 25% parhaista ESG-pisteiden saaneista yhtiöistä, niin sitten otetaan tähän mukaan. No niin, se on se paras neljännes. Se on se paras neljännes, ja lähtökohtaisesti tosiaan tuote silloin sopii semmoiselle, joka oikein niin kuin haluaa sen, että tämä eettinen tai vastuullinen näkökulma on vahvasti niin kuin mukana siellä omassa sijoitussalkussa, niin silloin iSharesin MSCI EM SRI on erittäin hyvä valinta salkkuun. No niin, siitä valitsemaan, jos haluaa tämän pikkukaverin, tänne vähän niin kuin Mikollakin on kaverina tällä.